Prinsessa Builli. Eli tota, kuvataan tätä nyt sitten kuitenkin hieman. Eli prinsessalla on ollut tietokone ja tota, siitähän tosiaan, kuten aikaisemmin kerroin, niin isi meni erehdyksessään myymään kollegalle kotelon ja se sitten vähän kulminoitui. Ja. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Kotelo, jos ei jollekin jo selvä, niin Aero Coolin Trinity Mini V3. Värinä pinkki. Ja. Tää muuten on ikävä nostaa. Mitähän muuta tässä nyt kertoo? Elikkä Trinity V3. Mitä kaikkea meillä täällä on? Ruuvipussi, joo, mutta mitä ruuvipussista löytyy? Virtalähe meillä on jossain. Ja tota, virtalähe on tässä tapauksessa enemmänkin kuin riittävä. Varastoinnista vähän pölyyntynyt seasonikki. Eli Silverstonen Strident Essential. Tän pitäisi kaiken järjen mukaan sujahtaa tänne. Kyllähän sinä sujahdat. Tridentin mukana tulleet ruuat. Kato, standoffi työkalu näemme. Ei ole oikea kärki. Ettäkö tuo oikeasti PH2, vai onko mulla tuo kärki kulunut? Näin mä oon PH2. Tässä nyt tässä puitissa kyllä ei ihan hirveästi ole niin sanotusti nähtävää. Kun tota, tähän tulee virtalähe. Sitten on tämä kotelo. Sitten meidän SSD. SSD:nä Juuttaksen vanha jostain yli jäänyt Kingstoni HyperX. Ja tota, minähän haluan sen laittaa tuohon, vaikka siinä ei ole mitään järkeä. Sitten meillä on säkillinen ruuaja.
Eli tässähän ei ole mitään järkeä tässä paikassa, mihin minä tätä olen laittamassa, mutta laitetaan se sinne silti. Ensimmäinen pudotus. Sitten täällä on standoffeja paikallaan. Murjataan teijät sinne, että te pysytte poissa auto. Teijätkin tungetaan nyt pois tuosta tieltä hetkellisesti. Että saadaan emolevy paikoille. Eli 3, 6. Luku täsmää. Tän pitäisi solahtaa tänne. Kaikkineensa. Nämä korkeutta on just sen verran todennäköisesti tarpeeksi, että mikä siellä on? Siellä on maalia. Korkeutta on just sen verran tarpeeksi, että Ei ota Arktikin noihin heatpipeihin kiinni. Sitten tässä on pienimuotoinen kirurginen toimenpide. Tässä meillä on backplate tai IO-paneeli. Ja sitten me tarvitaan. Onks nää irtiveivattavia vai on? Nää irtiveivattavia, kyllä. Elikkä tosta avataan sormiruuvi. Tää ei oo irtomallinen. Sitten me pitäis arvoa sinne näytön ohjaan. Käytetään nyt sovitukseen tällaista kannibalisoitua. Eli 2 ylintä hitoilla. Yes. Eli tässä on Asuksen GTX 750 Ti, mikä on tehty passiiviseksi. Sitä minä sanoin sille leikkelyprojektilla. Tämä on liki täydellinen. Mikin täydellinen. Tosta vaan pitää. Tää on jonkun toisen emon backplate. Niin tätä joutuu hieman soveltamaan. Noin. Noin. Otetaan emo pois. Mallataan. Siitä tuli oikein hyvä.
Joo, se on liikin täydellinen. Sitten täältä pitää poistaa kaksi siroa pinkkiä pellin kappaletta. Olkaa varovaisia näitten kanssa. Tässä kotelossa nyt ei vielä ole tullut sellaista yhtään sellaista järkyttävän terävää kohtaa vastaan. Ja haluan kääntää ton tuulettimen toisinpäin. Sitten etsitään oikeat ruuit. Mitä ruuveja meillä on eniten? Onhan meillä hieno manuaali. Näitä ruuveja, millä minä laitoin SSD:nkin kiinni, niin samoja ruuveja. Hän istahti sinne täydellisesti. Että koska matka on pitkä. Matka on pitkä, niin käytetään jatkoja. Vääränlainen ruut. Kappas. Niin olikin. Toinen. Jaha. No niin. Hänen irrottamiseen tarvitaan sitten nämä pihdit seuraavaksi kerran. Eli pyörii tyhjää. Noin. Ja sitten tuosta viimeinen. Viimeinen ruu. Noin. Noniin. Sitten alkaa taikinoimaan näitä johtoja. CPU:n lisävirta on tossa. Se menee tonne. Noin. Joo. Tää on niinku siinä. Näytön ohjain tossa. Joo. Emolevipirta on tuolla. Joo. SSD joudutaan Joudutaanko vetämään adapterin?
Joudutaan vetämään SSD-adapterilla. Ei hyvä, mutta sen kanssa tullaan toimeen. Noin. Siihen. Siihen. Jossain meillä oli 100 naru. Tuolla. Noin. Se meni niin kuin sinne. Joput mennä sieltä. Se menet sieltä. Totta. Satakaapeli on tossa. Tuo on tossa. Siemen tonne. Siemette niinku siin. Hyvä. Sittenhän tää loppu olisi niin kuin käytännössä katsoen pelkästään vain ja ainoastaan johtojen mätkimistä. Siemeet toho. Näyttis tarvii jonkun verran. Sinusta saadaan yksi luuppi auki. Lähetäs kaivamaan nippuun. Tuulettimet voi tuulla. Tässä kyseessä kopassa niin on joku 20 milliä täällä kotelon takana tilaa, missä näitä kaapeleita voi vetää. Ne on kahden vaiheella, että vedänkö minä sen loopin tonne vai vedänkö minä sen tuohon. Vedetään tuohon. Eihän tästä nyt nätti tule, mutta. Tehdään silleen vielä. Työ menette tuosta tuonne. Sinä menet tuosta tuonne. Noin. Ja sitten. Sinusta yritetään tähän mahdollisimman littana. Ei onnistu. Taisi juuri löytyä oikea tuo emolevyn backplateikin, mutta
No, se nyt on tehty. Niin tota, enää ei peräännytä. Katsotaan seuraavan buildin sitten. Eli johtoja mitä käsketään välttämään niin sanotusti. Mutta koska tässä kyseisessä virtalähteessä niin ei ole meille niin sanotusti sopivaa liitintä. Meille sopivaa liitintä, niin tota, joudutaan tekemään sellainen. Tai siis sataliittimiähän tässä kyllä on, joo, mutta kun ne on mallia. Se on mallia kulma. Ja myö tarvitaan mallia suora. Nyt siellä on hirveä härdeli. Sitten meillä olisi vielä etumaskin audio, etumaskin USB. Etumaskin USB 3. Etumaskin USB 3 meillä on ton alemman reijän kohdalla. Joo. Etumaskin audio meillä on. Missä? Etumaskin audio on noin hölmös paikassa. Etumaskin audio on tässä kyseisessä laudassa niin tota keskellä tota emolevyä. Elikkä joutuu ihan oikeesti niinku vähän virittelemään tota noinaan. Sitten meillä on täällä takana tällainen hässäkkä. Ratkaisuongelma on lisää nippusiteitä. Eli onneksi nippusiteet ovat halpoja. Siinä. Yes. Siinä. Käännellään vaan näitä nippusiteen päitä sit tota vähän syrjään. Yes. Eli tietokoneen kasauksessa ärsyttävin kautta aikaa vievä vaihe on johdot. Tähän suomeksi sanottuna saa menemään niin paljon aikaa kuin haluaa, ja koskaan se ei ole hyvin. Sitten jos olisi hankkinut tyyliin modulaarisen powerin, niin joo, tämä olisi ihan törkeen paljon helpompaa. Tai no. Tässä tapauksessa, kun minulla ei ongelmana ole niin sanotusti virtajohot, vaan nämä kaikki muut. Pikkunen hässäkkä tänne tulee tänä alakertaan. Mutta ihan ok. No. Tosta nippuside poikki. Takaa siis tällainen. Ja äänen kalibrointi, eli takaa tällainen. Tota, tässä vaiheessa voitaisiin oikeastaan laittaa näytönohjaan kiinni.
Vaihtoehtona meillä on 7,50. Tää on 5,60. Ja piti meillä olla lisääkin näyttöksiä täällä jos. Tuossa olisi 5,50. Sitten meillä on 7,60 ja mitäs meillä täällä olisi? Mennään alkuun tuolla 5,50. Ja tämänkö minä jo rikoin? Vähän joudutaan taikinoimaan. Ei ole hyvä avain. Noin. Sormiruuvi paikoille. Muistini mukaan mulla piti olla jossain joku 6600 sarjalainenkin Nvidia, mutta enpä sitä nyt tähän hätään löydä. Tuohon laitetaan nippuside. Velcro saattaisi olla fiksumpi. Tuohon toinen nippuside. Ylimääräiset virtapiuhat tonne minne aurinko ei paista. Luukut kiinni, omaiset ovat nähneet. Joudutaan sulkemaan hieman rumasta. Sormiruuvet kiinni. Sormiruuvet kiinni, sitten vähän piuhaa kiinni ja. Nyt jos oikein muistin, niin pitää paikka, ja tästä kyseisestä emolevystä on äänikortti sanonut box. Eli sille pitää tehdä jotain. Ja näin me pitää tehdä tälle tuulettimelle, mikä haluaa änkeä USB-portin eteen. Nyt meillä olisi niinku virrat kiinni. Virrat kiinni. Näppäimistä kiinni. Ei kulunut box. Minkälainen disko täällä alkaa? Jaha. Kesken Windowsin käynnistyksen niin shutdown. Nappia, resettinappia ränkkäämällä, niin vaihtuu moodi.
Eiköhän tää on ihan sopiva. Sellainen. Kone saatu käyntiin ja jahja. Kone saatu käyntiin ja kone rullaa. Hieno vaaleanpunainen valaistus. Otetaan vähän valoja pois, niin näkyy jotain. Eli vaaleanpunaiseen prinsessa koteloon, niin prinsessa valaistus. Tää on aika maltillinen. Ja tuulettimen äänikin on aika maltillinen. Mutta joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja tietokone lähti käyntiin. Ja seuraavaksi tässä on vuorossa vähän ajureiden asennosta, että saadaan näyttis tajuamaan, että tai siis näyttö tajuamaan, että meillä on vähän parempaa resoa tarjolla. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hei hei!